12, Simply the Boss, Eero Hakkarainen 12, Racy Kemp, Ari Moilanen starttiin runsaat 100 metriä. Tulinen kiihdytys, 3 fotokopiavaa kärkeen, vahvasti liikkeelle myös nopeiden lähtöjen mestari Antti Teivainen numerolla 6, Style by Sound, ja Style by Sound hakee johtopaikan. 3 fotokopi samalla kääntää sisältä johtavan rinnalle, 2 Rodrigo Kempe tulee sisärataa seuraavana, 4 Arctic Challenge juoksee toista rataa. Siellä laukkaa 11, Simply the Boss, kun tullaan etusuoralle ja johtopaikka vaihtuu jälleen 3 fotokopi kärkeen, sen nimiin avauspuoli. Ja se mennään aikaan 11.0, 2 kierrosta vielä taivallettavana, toisena 6 Style by Sandu, 3 sisällä 2 Rodrigo Kempe, 3 eteenpäin 9 Sudden Sunrise. Sudden Sunrise hakee paikkaa toiselta ilman vetoapua, pääsee sinne näin, 4 Arctic Challenge on toisessa ulkona. Ollaan tallikaarteessa ja 4. sisällä 12 Racy Kempe, sitä seuraa 5. sisällä 10 South East Dicker. 3. ulkona 5 Felix Pro, 4. ulkona 1 Photon, tätä seuraa 8 Steel Pepper, sitten 7 Rocking Speed ja Purkan Hännillä ravirytmin löytänyt 11 Simply the Boss. Suosikin tahtiin mennään 1000 metriä derbyssä ja se mennään aikaan 14.0. Derbyn ennätysvauhtia mennään, kun kärjessä jatkaa 3 Photocopy. Photocopyn kannoilla jatkaa puolestaan 6 Style by Sound, sen rinnalla toista ilman vetoapua 9 Sudden Sunrise, 4 Arctic Challenge toisessa ulkona, 3. pari on 2 Rodrigo Kempe, 5 Felix Pro, 4. pari on 12 Racy Kempe, 1 Photon. Sisärataa seuraavana 10 South East Dicker, toista rataa tulevat viimeisinä 8 Steel Pepper, 7 Rocking Speed ja viimeisessä sisällä 11 Simply the Boss. Viimeiselle kiekalle lähdetään hetken kuluttuja, suosikin numero 3 Photocopy tahdissa, Photocopyn EMS Solodon nautti aikoinaan 13 voittoa Vermossa, kuin käy Photocopylle derbyn finaalissa 3. kiertämään sen tallikaveri 1 Photon kiertämään siis 3. myös 8 Steel Pepper, 7 Rocking Speed, 9 Sudden Sunrise jatkaa toista ilman vetoapua, 6 Style by Sound on toinen sisällä, 3. sisällä 2 Rodrigo Kemp, toisessa ulkona 4 Arctic Challenge, siis rataa 4. 12 Racy Kemp, mennään takasuoraan ja 3 Photocopy vedelleen vie joukkoa ja toisen 1000 väliajaksi saadaan Photocopylle. Se on 16,5 ja viimeiset 500 metriä valmiina käynnistymään. Nyt ovat tallikaverukset rinta rinnan. 3 Photocopy, 1 Photon. Heikki Korhosen suojatit ovat rinta rinnan. Sitten 6 Style by Sound seuraa johtavaa, 8 Steel Pepper on 4. 5. hakee kiritilaa 2 Rodrigo Kemp. Kiritilaa hakee myös 12 Racy Kemp, mutta 3 Photocopy. Rattailan Jorma Kontti on johtanut koko matkan sitä haastamaan, 1 Photon ja Mika Fors. Heikki Korhosen juhlaa näyttää olevan tämä vuotinen derbysillä, 3 Photocopy Erkane, 1 Photon pitää kakkostilaa sisältä, 3 Style by Sound. Style by Sound 3. maalissa, 3 Photocopy, derbyn voittaja 2007.